Musiikkitalo on kaikille avoin konsertti- ja tapahtumatalo. Me järjestetään täällä yli 1500 tapahtumaa vuosittain. Meillä on konsertteja, yritystilaisuuksia, seminaareja, lastentapahtumia, lanseerauksia, jopa messuja. Me ollaan auki joka päivä ja meille on ihan kaikki tervetulleita vauvasta vaariin. Ensinnäkin sen palvelun tuli olla helppokäyttöinen ihan meidän työntekijöille, mutta sitten tavallaan myös tälle hallinnolliselle puolelle, että se olisi mahdollisimman helppo ja hyvä kokemus kaikille osapuolille. Sitten toiseksi me haluttiin sellainen järjestelmä tai palvelu, missä me voidaan tehdä vuorosuunnittelua ja sitten taas toisaalta seurata niitä toteutuneita tunteja. Eli sellainen, missä nämä molemmat on samassa järjestelmässä. Kolmanneksi etsittiin ratkaisua, jossa on mahdollisuus eri työaikamuotojen hallinnointiin ja niiden tulkintaa. Ja Neptonissa nämä kaikki aika mukavasti sitten yhdistyi. Musiikkitalossa tapahtuu päivisin ja iltaisin. Eli meillä on meidän tuotannon työntekijät, meidän esitysteknikot, äänimestarit, valomestarit. He ovat töissä silloin, kun niitä tapahtumia on. Ja tämä johtaa siihen, että meillä on käytössä heillä jaksotyöaikamuoto. Se on helppo hallinnoida ja pitää yllä siellä Neptonissa näitä tunteja. Ja se tuntien oikeastaan suunnittelu ja sitä kautta resurssointi on meille äärimmäisen tärkeää, että ne tapahtumat onnistuu ja siellä on oikeat tekijät oikeassa paikassa. Työntekijän kannalta kertakirjautuminen on tosi helppo ja hyvä tapa. Me ei haluta yhtään enempää salasanoja tai tunnuksia johonkin erilliseen järjestelmään. Samoin meillä oli tosi tärkeä sellainen pieni kriteeri, joka on käytännössä iso asia. Eli meillä on täällä Musiikkitalossa yli 1600 ovea ja niihin on toki kulkutunnisteet. Me saatiin Neptonin RFID käyttöön siihen meidän olemassa olevaan kulkutunnisteeseen. Eli ei yhtään enempää sinne avainnippuun näitä erilaisia lipuskoja tai läpysköjä. Samoin se, että suunnitellut työvuorot saa ajettua Google-kalenteriin yhden napin painalluksella, niin on tosi kätevä ja helppo tapa. Työntekijän kannalta tämä on minusta hyvä sen takia, että on eri tapoja kirjata työaikaa. Voi käyttää mobiilia, päätettä. Meillä on myös pari tällaista kirjauslaitetta täällä Musiikkitalossa ja niitä kaikkia voi käyttää ristiin. Eli se koulutus menee ehkä 5–7 minuutissa ja sen jälkeen työntekijä aika intuitiivisesti pärjää jo itsekseen siellä järjestelmässä. Kuvaa mun mielestä hyvin sitä, että se on tosi helppo. Neptonissahan on kaikki tärkeä data siihen työhyvinvoinnin seuraamiseen. Eli kyse ei ole lainkaan vaan tällaisesta pakollisesta lainmääräämästä kellokorttijärjestelmästä, vaan se on ihan todellinen työkyvyn johtamisväline. Esihenkilöt pääsee helposti näkemään yhdellä silmäyksellä tiimin tilanteen tai henkilöiden tilanteet. Me arvostetaan sitä, että Nepton on täysin kotimainen palvelu, se on täysin 100% pilvipalvelu ja sitä kautta se on meille kustannustehokasta. Nepton on meille oikeastaan tärkeä kumppani ihan jokapäiväisessä elämässä ja johtaa siihen, että kun se toimii hyvin ja sitä käytetään hyvin, niin meidän konserttikävijät, meidän tapahtumakävijät niin kokee paremman, onnistuneemman elämyksen täällä Musiikkitalossa.